Jos jotain ei tunnu löytyvän kaupan hyllyltä tai ei ole olemassa, niin semmonen täytyy tehdä itse. Mulla on erilaisia linssejä, jossa on eri kokoiset etukierteet, mutta mulla on vain yksi Vari-ND-filtteri, joka on 82 millinen. Joten mä tarvitsen jokaiseen linssiin oman loittorenkaan, eli Step Up Ringin. Ja silloin kun käytetään Step Up Ringia, niin linssien omat suojukset ei enää mene kiinni. Joten mä jouduin tehdä oman. Tein mitat, pyysin kaveria tekemään CADin, eli tämmöisen digitaalisen mallin, jonka syötin sitten 3D-printeriin, joka tulosti mulle tämmöisen täysin mittatilaustyönä tehdyn linssisuojuksen. Tämä tapahtui siis kirjastossa, kirjastokortilla. Kirjastossa voi myös tehdä vinyylileikkurilla omia tarroja, joten mulla on jokaisessa linssissä omat polttovälimerkinnät. Vinyylileikkurilla voi myös tehdä omia logoja vaatteisiin, kuten farkkuliiviä. Eli kirjastokortilla pääsee aika pitkälle. Mä laitan tästä linssisuojuksesta sen CADin jakoon tuohon noin alas ja sen voi siitä vapaasti käyttää. Jos sulla on erikokoiset etukierteet, niin voit yrittää muokata siitä omien tarpeiden mukaisen. Ei muuta kuin printtailemaan. Ensi kertaa.